niinku, tarkoitan lähti ulos siis näistä, lähti. Ja siis sielläkin on näin pieni se väli, että tämä mahtuu sinne. Siis näiden seinien ja ton väli on siis, niin tämä mahtuu sinne. Tää kappattu kuulkaa pieniin paikkoihin. Se on nyt niin paljon lähtenyt. Siis se on nyt ottanut sen semmoiseksi, että me tarvitaan muutenkin. Niin, hän on keksinyt se ihan niin kuin näyttää keskisormeen. Joo. Kaisa Hilskalta. Niin mä tiedän, mä oon joskus ollut hänen missähän, oliks mä täällä? Ai nyt kun sä sanoit, niin mä oon ollut jossain hänen hakutreeneistä jossain joskus. Kenenhän? Mulla on nyt 2 näitä ja sitten mulla oli ennen 2 kanssa. Onkohan mä niitä kanssa? Mä olen ollut 2000-luvun alussa mun keskikokoisessa Schnauzzerin kanssa, niin Kaisan. Joo. Niin, joo. Ja siis mä luulen, että... Mä olen menossa näitä sorron kanssa. Niin just. Mulla se on reaktiivinen ja toisten koirien kanssa. Niin on, kun tää on niinku silleen, että... tarviin apua. Joo, niin kun tää ei niinku... Että jos tosta nyt menee ulos ohi, niin tää ei välttämättä nyt sano sille mitään. Tietysti jos se ja näin. Ja mä saan sen niinku siis silleen... Mä saan sen niinku näin, mutta kun tää ei kiinnitty. Niin. Mutta jos hän on nyt keksinyt katoa, että tuottaa näköjään se joo. Niin. Mä pitää nyt harjoitella sen kanssa silleen, että mä niin näennäisesti otan sen irti. Joo. Enkä otakaan ja sit mä saan, koska se on sit taas sen verran pehmeä. Sit kun mä nyin sitä, niin sit se niinku, että apua mitä. Mullahan kävi sen mun Schnauzzerin kanssa niin, että me oltiin koko voittajaluokan. Okei. Joo. Niin se lähti ruutuun, se oli ihan ruutu. Niin, juu. Se juoksi juoksi se ruudun läpi vai ruudun ohi, sitten lähti hänauhan yli, kävi metsässä kusella, sitten tuli takaisin. No niin, jatketaan. Silloin oli tässä maksit, nyt lähti paljon. Niin joo, no mä oon kanssa sitä miettinyt toisaalta. Siis toisaalta se olisi mulle muutenkin niinku helpompi liikkua näiden kanssa, kun on 2 niinku... Niin, jalastuksia käytän. Onko te Australian paininkoira täällä paikassa? Sorro. On, hyvä. Se koira on ton jälkeen. Ai se pitäisi hyvä kun tuli puhe. Joo, lähdekö sä nyt auto? Joo, kuitenkin meillä olisi talvitauko, ettei tässä nyt silleen. Joo, ja siis niinku uroksia, kun ei niillä tule sitä narttuja juoksuaikataukoa ja tämmösiä. Nautitkin tekee monta kertaa hyvää. Eikä mun tarvitse kilpailla. Ei se tarkoita, että mä sais harjoitella. Ei tarkoitakaan, ei todellakaan. Joo, ei se siihen vaikuta. Joo. Yes.